nyt on se Savonlinnan reissu aloitettu ja Pulukkilassa pysähdyn täyttelee vesipullot ja sitten onko se Piippola vai Pyhäntä vai mikä siinä tulee niin seuraavaksi ja siinä täyttelin kun ajattelin, että sen jälkeen ei enää ole enää ennen Iisalmia niin ei oo paikkaa mistä sais vettä ja joku 28-30 on varjossa lämmintä. Ihmeen hyvin kulkee vielä, nyt on joku 90 kilsaa on takana ja Iisalmeen on joku 50 tai 60 vielä matkaa. Saanut aika monta tuntia tulla ihan suorassa auringonpaisteessa, ei oo, paistaa just tuon tien myötäisesti, että ei oo varjoa tiellä ollenkaan. Ei sitä sitten ole tietenkään noissa linja-autopysäkellä eikä muuallakaan, vaan nyt löytyy ensimmäinen P-paikka, että saa pikkulämpöä varjoa. Pääsi vähäksi aikaa jähyttelemään. Se oli vähän tiekossa, että on kuumia päiviä. Kuumia päiviä koko reissu ajan vaan. Ajattelin, että tänään on niinku se pisin päivä. Mä ensimmäinen ja sitten loppua kohden pystyy vähän hiastaa, että polkeeko sitä aamulla osa ja illalla loput päivällä silloin kuuma aikaan piettää taukua. Mietitäänpä sitä huomenna, nyt on vielä tämä päivän. Tässä Iisalmeen nyt ensimmäisenä. Leirintäalueelle melko varmasti pääsee käymään suihkulla, jos ei löydy jotakin uimarantaa tai muuta. Pitää lähteä jatkaa, että ei parmat syö hengiltä. Miettinyt tuossako Suomessa aina tuntuu, että ne puhutaan tai valitetaan siitä, että ei ole tuossa maantiepyöräilyssä nuo pientareet on niin huonokuntoisia ja kappeita, että niille pitäisi tehdä jotain. Niin tästä voisi periaatteessa ottaa mallia. Varmaan 3 metriä leviät pientareet. On aika hyvä päästellä. Jää paanaa ja kauas näkyy. Nyt pääsi tänne Iisalmelle Kolion virran leirintäalueelle ja pistin tuon leirin pystöön ja oli kyllä mahtava, kun tuli leirintäalueelle, niin sai käydä suihkussa ja telttapaikka tai tämä riippumatonne löytyi paikka kohtuu helpolla. Kellokaan ei ole vastako 6 pintaa vaan. Ei ole sitten maanantaina tuo ravintola auki. Pitää tehdä itse evät illan päälle vaan. Vielä ei jaksa tehdä mitään. Oli aika kuuma tuo väliäijä ja turhan pitkä. Turhan pitkä tai sitten ainakin turhan vähän oli taukoja tässä välillä. Niin. Nyt ajattelin vähän aikaa ihan vaan makkoilla, niin kun tee yhtään mitään. Juua. Jano tuli melko kova.
Nyt on Iisalamesta leiri purettu ja nyt lähdetään seuraavaksi sitten tuonne Kuopiota kohti. Vaikka vähän keviämpää teepaitaa päälle ja kypärä jättää pois. Paistuu pää. Katsotaan sitten tuossa, sitten kunhan pääsee maantielle oikeasti, niin laittaa sitten takaisin. Ensin polkastaan nyt tuonne Iisalmen kylälle ja täyttää vesipullot ja etsitään jotain aamupalloa. Siitä ei tiedä. Nyt on tänne Rauhanlahden leirintäalueelle tullut Kuopioon ja meinas pakahtua tuohon välille. Jakso hissutella perille. Nyt lähden käymään kyllä äkkiä suihkussa ja sitten rupian syömään. Aamulla lähdin sieltä Kuopiosta ja kokeilin kerätä mahdollisimman pitkälle. Mulla oli tarkoitus Varkauteen kerätä
ennen kuin alkaa kelit lämpenee vaan. Mä jään tähän Leppävirran nesteille pysäkkiin vähäksi aikaa ja rapsakka 30 varjosa ja mä sitten siinä istuskelin tovi aikaa ja mietin, että mitähän tekisi. Että ei mitään järkiä lähteä nyt tuohon kuumimpaan hetkeen, kun on pikkusen jotakin 1-2 väliä. Näytti, että 6 asti vaan lämpenee tuo keli. Taian kattoo sitten, että ei tuo Leppävirran kylä ole niin kaukana, että ajele sinne, kattelee vähän paikkoja ja oottelee, että tuo keli jää. Käyn kahtoonko tänne suuntaan oli kyltti, että olisi uimaranta ja jos siellä on vessa ja muuta, niin taian jäädä sinne pitää leiriä sitten iltaa asti. Käynpä kahtoo, minkälainen paikka sieltä löytyy. Nyt on ollut kyllä niin kuuma päivä, että tämä on vissi se kaikkein kuumi. Huomiselle lupasi 25. Tänään käväs 32. Mä jäin nyt tähän Leppävirralle vähän niinku jummiin tuon helteen takia. Taian käydä ettikö. Täällä pitäisi olla joku leirintäalueen tapainen jossakin. Käyn kahtoo, olisiko sillä majoitusta. Pakko päästä makkoille välillä. Katsotaanpa sitten. Vähän on nokka palannut auringossa. Poskekin on vähän palannut ja kaiken kaikkiaan on vähän palannut. Onneksi huomenna jäähtyy. Pitäisi lähtiä aamuyöstä losottelee sinne Savonlinnaan. Siinä olisi viimeinen 110 kilometriä ees. Luovutin tähän Leppävirralle. En lähde enää tälle iltaan jatkaa matkaa. Nukuu sen aikaa mitä nukuu ja pistin tuulettua. Olin niin tyytyväinen, kun löytyi tämmönen leirintäalue, että mä ensin luulin, että ei ole leirintäaluetta ja kattelin jo siinä, että jos mä löydän jonkun pusiton Leppävirralta, niin mä jää siihen odottaa yötä. Ja nyt mä käyn suihkusa aikaisessa ja syökäsen valmiiksi ja sitten otan pikku turpounet ja nousee helvetin aikaisin, että kerkiän ihmisten aikaa sinne Savonlinnaan. Kyllä se siitä. Melkoinen välikuolema oli kyllä nyt tänään tuo. Alkoi olla jo ihan lämpöhalvausoireita. Kylmää pukkasi ja kuuma ja kylmä ja hiki ja kuiva ja pikkutärinät ja vapinat ja kaikki yhtä aikaan. Kyllä että ei mitään järkiä. Nesteitä hirviänä ja suolaa ja suolakeksejä nassuttelen tänne. Ja mulla on iltapala tarpeet onneksi matkassa ja vettä jo reilusti. Ja kyllä sitä sitten koppautuu huomenna tienpäälle. Nyt lähden käymään suihkussa ja voi olla, että käy uimassa. En ole vielä käynyt tälle reissulle uimassa, mutta jos on vielä suihkun jälkeen kuuma, niin sitten käyn kyllä uimassa. Yes.
Se on melko hieno tuo linna. 3 tuntia tuli kierrettyä sisäpuolella ja vielä jää sen verran näkemistä, että taidan tulla huomenna uudelleen. Kello alkaa ollessa yhdenmaiseen, mutta 5 menee tuo museo kiinni. Mä haluan kyllä sen museon käydä vielä kahtomassa. Tää lähtee sutkuttelee sinne päin. Katsotaan miltä museossa näyttää.